Que fai la quiria? Cato. E que nunca provis? Cato, non so la patta da guanste. Cato, come vuole il Oh, cato, non stai a me. Sai che tutto il tempo si è tutto il cuore? Non è che sa... Ego. Che è il secondo? Mutta mi chiede, ma che sei a me? Mä tiedän, ehkä kolmante. Sitä mäkin ajattelin. Vai no nyt, kun se ovi on kiinni. Kyllä nyt on tiesi, mä oon entinen postinjakaja. No niin, saatana. Uskon sua kyllä. Mä näytän tosi oudolta tässä linssissä. No hissipäiväkirja. Kyllä onhan se nyt punainen vielä. No ei oo. Kyllä on tukka huonosti. Hyvin mikä maanottoasia. Ota hissi. Ota hissi. Kato. Löyti. Ei mainoksi. Jää se vielä. Ota se. Hei, me tulemme!